nopeasti lavalle, mutta sitten haastattelu- ja keskustelun merkeissä jatkamme sitten. Itse asiassa tässä, joo, te voitte istua vaikka sinne jo paikoillenne, mutta ennen kuin lähdetään tässä haastattelussa varsinaisessa keskustelussa pidemmälle, niin tekisi mieli kysyä, kun tässä Asikkalan Salon kyläyhdistyksen perinne- ja historiatyöryhmä on ollut aika isollakin ryhmällä mukana tekemässä tätä, mikä kuvastaa jo sitä, että on kyse yhteistyöstä kovin voimakkaasti, niin keitä tekijöitä nostaisitte esille sieltä? Tämä Salon mailla ja vesillä -kirja on projektina lähes 30 vuotta kestänyt kylän yhteisponnistus. Se alkoi 80-luvulla, kun vanhoja kyläläisiä haastateltiin ja niitä haastatteluja teki kylän seppä Kyösti Nikki. Sitten nämä vanhat C-kasetit alkoivat olla jo sellaisessa kunnossa, että pelättiin, että tieto katoaa, äänet häviää ja näin ollen perustimme 8-henkisen perinne- ja historiatyöryhmän, joka työsti noin 3 vuotta tätä materiaalia. Ja siinä oli sitten ensimmäinen peruspäätös oli se, että me harrastelijat emme kirjoita tekstejä, vaan tekstit pyydetään, valitaan ammattilaiset. Historiaosuuden kirjoitti historioitsija Anneli Mäkelä-Alitalo ja sitten tämän jatko-osuuden vuodesta 1900 eteenpäin kirjoitti toimittaja Merja Åkerlind. Ja sitten taittoa varten valitsimme koetaiton perusteella Päivi Niikamaan, jonka jälki on, niin kuin tässä lausunnossa sanottiin, todella hyvää, erinomaista, silmälepää ja asia etenee. Ja tässä työryhmässä, kun meitä oli 8 henkeä, niin jokainen teki osansa, jokainen yritti saada asiaa eteenpäin, mutta suurimman työpanoksen ovat tehneet Ilkka Kamppila, Pirjo Kamppila ja Tiina Niemi. Me muut ollaan sitten oltu tukemassa ja auttamassa, että kokonaisprojekti on saatu eteenpäin ja valmiiksi. Tuo kyllä kiteytti nimenomaan tämän yhteistyön idean. Tässä muuten pienenä vinkkinä itsekin koitan muistaa, että täällä täytyy hyvin intiimisti käsitellä tätä mikrofonia, vaikka isoissa tiloissa ollaan, että pitäkää mikrofonia lähellä suuta, kun puhutaan. Ja mennään sitten eteenpäin. Mä esittelisin tässä vielä